No Juha-Matti, se on meidän puolustuksen yksi johtohahmoja ja se on ehkä se tasaisin pelaaja siellä. Et selkeästi yksi meidän sitkeimmistä pelaajista, se näkyy aina treeneissä ja se näkyy myös sen treenin aktiivisuudessa. Se ei ole tässä training campin tai koko toukokuun aikana, se ei ole missään yhtään treeniä. Se on meidän luottojätkä. Mä tiedän, että se tulee aina. Oli mikä tahansa, se tulee aina tekemään töitä. No just se, että se on niin tasainen. Sen suoritustaso on erittäin korkea ja sitten se on erittäin tasainen. Se harvemmin tekee virheitä ja se vielä harvemmin tekee virheitä tai saman virheen kaksi kertaa putkeen. Mä odotan siltä tosi sellaisen ehjän kauden, paljon taklauksia, paljon isoja pelejä. Odotan, että se ton Tsekkenin kanssa johtaa meidän puolustusta. Treeninkäp on mennyt mun mielestä tosi hyvin. Rankka on ollut, mutta niin sen kuuluu tässä vaiheessa ollakin. Odotan kesää, että pääsee kokeilemaan. Nähdään vastustaja vastaan. Kuinka kovaa tää on oikeasti mennyt? No, Tanskan treenitahti oli. Ei menty näin kovaa. Kyllä tää on ihan uutta. Ollut mahtavaa olla mukana tästä. Tanska oli hieno kokemus, mutta tää on ollut ihan erilainen taas. Hyvin on menty, kovaa ollaan menty. Joka peli lähdetään voittaa ja rautamalja sitten sitä kautta. Royalsin mahdollisuudet on erittäin hyvät. Mun rautamalja, mun mielestä. Jos ei ole niin kovia vastustajat. Juha-Matti on räjähtävä, todella räjähtävä, omistautunut lajille, haluaa kehittyä siinä, mitä se tekee. Se ottaa vastaan valmennuksen sillä tavalla, että se, kun se on kerrottu, mitä pitää tehdä, niin seuraava yritys, Juha-Matti tekee sen niin kuin käskettiin. Se on suuri, tosi suuri asia jenkkifutaajassa. Kyllä se on räjähtävyys ja tämmöinen niin kuin oppimisen halu ja sitten vielä tämmöinen yksityiskohtiin keskittyminen. Ne on suurimmat, mitä Juha-Matissa on. Mä odotan Juha-Matilta sellaista, niin kun, mä en tunne Juha-Mattia, niin Juha-Matilta sitä omistajuutta puolustuksessa, sitä kapteenin roolia, että ottaa näitä nuorempia pelaajia myöskin haltuunsa ja on niin kun esimerkkinä Tsekkenin lisäksi tuossa meidän puolustuksessa. Mä odotan sitä Juha-Matilta ja mä uskon, että Juha-Matti tulee toteuttamaan sen. Training camp on nyt loppu ja se meni mun mielestä erittäin hyvin. Saatiin tosi paljon töitä tehtyä. Päästiin vetämään 1-11 tiimiä joka päivä, mikä on erittäin harvinaista kakkosdivisioonan tasolla. Mä en tiedä kuinka yleistä se on liigatasolla, mutta siihen nähden tosi hyvä. Varsinkin kun ajattelee, että meillä ei ollut mitään harjoitusottelua pohjustana. Saatiin ajettua sisään kokonainen hyökkäyssysteemi tässä toukokuun aikana ja puolustus on sisällä. Me ollaan aika lailla valmiita tuohon ensimmäiseen peliviikkoon. Et silloin vaan otetaan se kama, mistä me tykätään ja pistetään se sisään tuota salopeliä varten ja katsotaan, mihin se riittää. Treenitahti oli tosi kova, mutta me ollaan myös treenattu sitä ennen tosi kovaa, että ollaan juostu, ollaan hypitty, ollaan tehty punttia siinä mielessä, että jätkä tuli valmiina tällaiseen treenitahtiin. Et jos ajattelee, mitä loukkaantumisia meillä oli, niin meillä oli kaksi kaveria, joilla oli loukkaantuminen tulossa sisään jo training campilla ja se oli vanha vamma. Eli ei tullut yhtään nilkka, polvi tai takareisiongelmaa koko training campin aikana. Ja tässä vedettiin kuitenkin 2 tuntia per setti, että aika kovalla sykkeellä. Et siitä mä oon erittäin iloinen. Mä toivon, että jätkillä tulee olemaan erittäin hauskaa. Päästään pelaamaan jenkkiputista nopealla sykkeellä, päästään voittamaan otteluita, päästään olemaan yhdessä tekemään tätä hammaa, minkä eteen jokainen jätkä on uhrannut tosi paljon vapaa-aikaa ja aikaa perheensä kanssa ja niin poispäin. Mä odotan, että me ollaan hyvä joukkue. En mä uskalla luvata mitään mestaruusjuttuja tai tällaista. Mä odotan, että me ollaan hyvä joukkue. Vaasa tulee!